No niin, morjesta! Se on Teri täällä näin, ja tervetuloa The Legend of Zelda A Link Between Worlds läpi pelun pariin. Viime jaksossa me pelattiin viimeinen dungeoni, se taisi olla Dark Place, ja meillä on nyt kaikki 7 viisasta pelastettu. Me ollaan upgradeattu meidän miakka kultaiseksi, eli me tehdään nyt ihan sikana damagea vihollisiin, ja me ollaan nyt valmiina pelastamaan Princess Zelda ja Hilda, ja tappamaan sen, mikä se oli. Se oli toi... Se on niinku Ganon ja toi... Mikä hitto sen toisen vihollisen nimi oli? No, nyt tuli taas semmonen niinku brain fart. Silloin kun pitäis muistaa, niin ei muista. No, eikö se oli Yuga? Yuga Ganon. No niin, tulihan siis mieleen. Mutta mennään tänne näin. Tänne näin, kato. Ei näistä mitään vastusta meikäläiset, kun mulla on niin OP tää miakka. Kuole, noi. Tallennetaan tähän näin. Jos mä satun kuolemaan, niin mä voin tästä nopeammin aloittaa sitten alusta. New weather, yes. Save. Seivataan siihen, niin on vähän turvallisempi olo sitten. Mutta eiköhän mennä. Can you hear me, hero of Hyrule? You have arrived just in time, for Yuga has escaped my bones, and his minions are loose in Lorule Castle. Give me a moment while I remove the barrier that protects my castle. Then make haste, Link. No, mä niin oletin, että mä pääsin smässäämään sen paskaksi niinku Wind Wakerissa. Nyt me ollaan hei Lorule Castlessa, nyt me päästään rektaamaan pippeli. Mulle tää menee kahteen osaan, koska on tää varmaan sen verran pitkä tää linna. Saanhan mä ton kilven, mä en taas muistanut mikään näppäimet. Kops! Overkill, too much. Mites täällä on? Merge. Mä tutkin kaikki paikat. Mä en tiedä, on kaikki... On hetko, nous mun kartta. On mulla kartta tuolla. Tosta me ei päästä. Mennään täältä vasemmalta sitten. Vasemmalta sitten. Onko tää samalla lailla, että joutuu noit bosseja vastaan, ehkä kaikki bosseja vastaan taistelee, mitä me ollaan taisteltu aikaisemmin. Nui. Ehkä tuolla on arkku, joo. Mikähän näitte tarina on. Tän voi ainakin tiputtaa tästä. Tota mun ei pitänyt tehdä, päästä merkeemään tänne. Merkeemään tänne, onks täällä jotain? On tää arkku. 20 rupii, nice. Sehän oli tässä vaiheessa peli oli todella kannattava tulla tänne näin. Mennään eteenpäin. Holisittaa tää jätkä! Tää on tää jätkä. I'm going to kill you. Mun pitäis olla 3 feiriä, jota mulle mitään niinku hätää. Ui kamala. Kuole. Noi, olipas helppo. Mulla on 3 feiriä, jota mulle pitäis olla mitään hätää. Vaikka pitäis olla piece of cake. Piece of cake, otetaan sydämet täyteen. Katsotaan miten tätä saa siirrettyä. Nää on vähän hämää, kun tää on tämmöset. Tämmöset. No, mennään eteenpäin. Mikä noita pystyy siirtää? Olemme nyt yläkerrassa. Hui kamala. Kuole. Tuo äärestää, no pystyy kyllä blokkaamaan. Pystykää tuohon niinku eteen viemään semmoseen patsaan tai mikä nyt onkaan. Kuole, noin. Patsaan siihen eteen. Mitäs täällä on? Hui. Arkku. 20 rupia. Mitäs täällä on? Pystyykö tänne merkeämään? Hui kamala. Ei pysty merkeämään. Ja mitä siellä sitten on? Tuo menee yläkertaan, joo. Onks täällä nyt jotain, mitä me halutaan tehdä? Tästä pystyy merkeä. Pääseekö tänne? Ui, arkku. Monster Horn! Tässä vaiheessa peliä, joo. Näitä me tarvitaan. Otetaan vaan etsiä se Yuga Ganoni. Yuga Ganoni, tappaa se. Okei. Mikä tää? Switchi! Etkö me pystymme tiputtaa nää patsat tästä? Jolo! Noi! Kato onnistuhan se. Hetkonen, toi arkku, meidän pitää käydä hakee se. Small key! Nice! Päästäänkö me sitten takaisin täältä?
kamala sentään. Mennään itseasiassa tosta noin. Mä tehtiin hieno portiraali sinne. Ehkä nopeammin tää näin, kun mennään rappusia pitkin. Tässä on nyt 4 merkkiä, elikkä ilmeisesti 4 ovea, joo. Tää on vähän samalla lailla kuin tossa. Wind Wakerissa, siinäkin piti mä en ollut varma, oliko siinä kaikki noi bossit. Kaikki bossit oli siinä. Ennen kuin pääsi viimeiseen battleen. Käydään katsoa, mitä teillä on. Yläkerta. Oho. Okei, siellä on arkku. Ei mä halunnut sinne vielä mennä. Siinä tarvittiin lamppua. Ah, okei! What the fuck? Kompassi. Enkä noin voi sammuttaa. Tähän tuli... Holy shit! Miten ton pystyy? Mitä ihmettä? Din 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 din. No, sammutas. Noi. Tarviinko mä lampun tähän ite? Din din. Oho, väärä näppä. Items. Tarviinko mä lampun siihen? Vai mitä ihmettä tässä pitää tehdä? Pitäis täällä olla vaan nopee? Di. Vai onko täällä jotain lisää, mitä mun pitää tehdä? Hookshotti. Joo. Miten tonne pääsee? Vai pitääkö mun sytyttää näin ja mennä sitä pitkin? Ei päässy! Miten sinne pääsee? Sun pitää mennä tätä pitkin ihan niinku... Tätä valkoista. Vitsi, tää on tarkkaa. Tarkkaa puuhaa niin sanotusti. Mitä täällä on? Mitä täällä on? Pikki! You got red mail! Holy shit! Kata mitä siellä lukee. Items. Ei hetkone kun geari. Super mail that provides excellent defense. Ehkä siinä on parempi defense kuin tossa. Mikä se on? Sinisessä. Mutta mennään eteenpäin. Katsotaan. Tässä tarvitaan pommeja. Tässä ei tarvita mitään. Mennään tänne ensin. Täällä ei tarvita ilmeisesti mitään. What you gonna do? What you gonna do? I'm gonna kill you. No, tää on ärsyttävää, kun tuolla ei keksi... Mitä sä teet tuolla? Kamala, kun iski hikka. Hikka iski. Nyt päästään... Oho, ui, tsupatti kävi kimppu. Okei, täällä tulee platformeja. Tuolla näkyy... Hetkone. Arkku, käydä oikein se. Moi. You got monster teille. No ei, vitsi. Tänne meidän pitää päästä. Tähän tulee olemaan hauskaa. Joo. Taas on näitä Bowserin castleja. Pallo se tukkii meikäläisen tie. No mä umartan mitä sun pitää tehdä. Mutta hetkona vedetäis tästä näin. Seuraa mua. Huikamala. Ei, mä olin liian nopee. Tule selän luo. No, tule. Noi. Let's go. Oho. Se on hänes. Mitä mä pääsen tonne merkeen? Noi. Huikkamalla. Vitsi jos tois tökkäsi mut laavaa, mä oon joutunut alusta asti vetä. Mitä tapahtuu? Kops. This is too easy for me. Antaa tulla. Tässä mä voin juoda kahvia tässä samalla, ei mun tarvitse tehdä mitään. Antaa tulla, mulla on hyljan sieltä. Ei tunnu missään. Piru viekö, taas tommonen Suomen kesäsää, sataa vettä. Vettä sataa vaan, mä mennään sit tänään vois kattoo yhden lapsuuden elokuva, elikkä Space Jam. Space Jam, vähän rentoutuu ja kattoo leffaa, elikkä... Jos joku ei nähnyt Space Jam, siinä on se... Mikä se piirretty on? Se on siinä toi... Toi... No niin. Voi jumankauta. Siinä on se repesorsa ja väiski vemmeensääriä ja sitten pelaa jotain koripalloa siinä. Se on aivan mahtava elokuva. Tai ilmeisesti toi huikkamalla tökätä tosta jotenkin pois. Pääsen mä täältä. Täältä pääsee. Joo, sieltä tulee pallo.
meikäläisen lapsuuden yksi elokuvista. Se pitää olla nopea. Okei, merke. Noi. Vitsi! Se on hänes. Yksi lapsuuden elokuvista. Ja tota, hän on aivan mahtava piirretty. Hetkone, mihinkä mun pitää mennä? Pitää mun mennä takaisin. Se kannattaa, jos meinaa katsoa se elokuva, niin mä suosittelen katsoa se englannin kielellä. Se on paljon parempi englannin kielellä kuin suomen kielellä. Se kuulostaa suomen kielellä, se on joskus 90-luvulla tehty, niin se ei ihan paras oo toi. Pitää kun mennä tonne alapuolelle. Miten tohon ei pysty merkeämään? Täältä tulee tää fucking pallo sun naaman eteen. Eiku hetkone. Tänne. Eiku nyt me ollaan tässä. Miten me päästään tuon arkun luo? Nyt ei ymmärrä poika tätä näin. Mennään pois. Pois. Miten mä pääsen sen arkun luokke? Tästä piti merkeä tänne. Me saatiin tökättyä se yksi pois siitä, mutta mitä siinä piti tehdä? Ei ummarita. Eiku hetko, oliko se tämä? Se oli tämä reitti ilmeisesti. Nyt me ehkä oikein edes kamala. Smolki, noni. Vihdoinkin päästään eteenpäin. Tästä tänne. Ja tänne. Kuole. Moi. Pääseekö tuolta? Näin hyvä muisti mulla taas on. Nyt tänne. Onks täällä joku boss battle? Mikä bossi? Ei. 2F. Eikö on täällä joku minibossi? Pikachu on meidän minibossi. Otas tää... ei siellä ollutkaan sydämiä. Tänne, tuu tänne. Muikamalo! Sä lennät vielä niinku poispäin siitä, kun sä lyöt sinne. Kannattaa olla varovainen, ettei käy näin. Mä täältä sydämiä. Ois helpompi ampu biimejä siihen. Moi. Ei saanut. Hittolainen. No, ei voi voittaa. Ei aina voi voittaa. Älä ahdista mua nurkkaan. Nää täältä näin. Ei täälläkään ollut piru vieläkö. Peli syrjii meikäläistä. Oi. Kyllä mä oon mestari, täytyy sanoa. Kuole. Oi. Ei. Eikä. Nää on näit fucking pieniä kakkapökäleitä. Sitten nää stunnaa sit koko ajan. Ei mene ihan putkeen. Moi. Ei hittolainen. Yksi enää jäljellä. No. Se oli siinä. Tää oli vaan minibossi. Tää oli semmonen kunnon bossi, niin sanotusti. Mun mielestä Wind Wakerissa joutuneet ihan kaikki alkuperäiset bossit vetää. Joo. Saisinko mä sydämiä? Sydämeni osuman sain. Oho, pieni lagipiikki taas tuli. Mikä tää on ruvennut muutamassa kohtaa bugittaa tää peli? Ei nyt sillain pahasti niinku, mutta ei nyt sillain niinku, että vittu jäätyks tää peli, et nyt meni ihan päin. Hitto, hei. Oho, mulla on pommit valittu, hyvä juttu. Sitä mun piti tarkistaa. Elikkä täällä joutuu varmaan noita switchejä vetelee. Ui kamala! Mä heittän sua pommilla. Moi. Elikkä. Näinhän tää toimii. Tääpä taas. Oh, come on. Moi. Mehän pystytään tästä. Ei pystytäkki. Mehän voidaan käyttää tätä näin. Noi. Ei se riittänyt. Pitää olla paljon tarkempi. Paljon tarkempi pitää olla. Moi. Se on se... Oi, kamala se ampuu. No. Nyt mä ymmärrän, mitä pitää tehdä. Tässä pitää olla vielä nopeampi. Vihollinen respawnas siihen. Noi. Kamala meni. Noi. Nice. Sitten, hetkonen. Meidän pitää tonne heittää sitten pommi. Pretty easy. Noi. Oli joku arkku, elikkä... Noo. Mä en tiedä, ne olis paljon mukavia, ne nice bomb. Mä en tiedä, miten ne saa upgradeattu. 20 rupia vaan.
Hei hittolainen. Elikkä me halutaan tonne. Voi hittolainen. Elikkä se laskeutuu, joo. Tässäkin pitää olla nope. Noi, mene. Et oo tosissas, että meidän pitää tota käyttää. Noni, oho. Meidän pitää tota jättipommia viedä. Eikä. Mä inhoon tota jättipommia. Monesta vetoin niin täältä tulee joku kauhea kasa vihollisiakin sitten. Etkö, miten me päästään tonne? Miten me päästään sinne? Noi. Hetkonen. Mette tänne. Miten hitossa tässä me pystytään switchaamaan näitä? Ei ku hetkon. Ai juman kautta juunääs päivää, kuka oli mestari. Lead. Noi, pitää vaan ettei ite vedä sitä rikki. Mennään varovasti. Noi. Siellä on vihollinen, mä aion tappaa sen omalla pommilla. Noi. Se juoksi sitä pommia päin. Idiootti. Sielläkin on vihollinen. Take that! Noi. Nyt me voidaan heittää tonne pommi, meidän oma pommi. Noi. No sielläkin on vihollinen. Kyllä me sitten tapetaan se tällä. Noi. Nyt on hyvä. Tule perässä. Tässä pitää olla sitten nopea näköjään kanssa. Elikkä tuohon. Noi, mene. Tule. Noo. Aha. Ota. Noo. Jotenkin hölmö, kun yrittää sua lyödä seinän takaa. Tuus vähän kauemmas, että mä lyö sua. Noi. Siellä ei ollut enempää vihollisia. Onko täällä? Ei oo mitään. No mehän päästään tästä tänne. Eikä! Tuossa on toi noi. Ei. Noi. Tule. Akki! Oi. Kuka sai arkun? Small key. No niin, nyt me päästään tonne noin. Mitä täällä on? Oi että. Jaha, boss battle. Hampurilainen! Miten tää liittyy pommeihin? Käytettiinkö siinä Dungeonissa pomme? Oho. Dungeonissa pomme, mä en muista. Oho, seinät liikkuu, piru viekö. Oi hitto. Osu, noi. Noi. Pystynkö mä torjun tätä? Pystyn näköjään. Noi. Tää on ihan helppo. Oi! What you gonna do? Oh, eikä. Helpompi tällä näin vetää sielillä ja antaa sen tulla tänne näin. Se menee tuolla ihan miten sattuu. You mad, hampurilainen? Ei, ehkä mä menen... No niin. Heti kun menee sen perään, niin kuole. Kamala. Siinä on sydämiä, Merkee. Moi. Tule tänne. Ei. Kop. Ei. Vitsi kun ampuisi niitä fucking biimejä, mutta kun ei oo täydet. Noin. Biimeillä ois osunut siihen. Se on siinä senkin hampurilainen. Okei. Ei tullu mitään voiton musiikkia. Linkki oli ihan hapoilla. Ei jaksa enää. Katsotaanko tää sydämiä enempää. Oli siinä pari. Noin. Nyt me päästään sitten yläkertaan. Wow. Yläkertaan päästään. Katsotaan, onko täällä sydämiä. Kato, jäädytti omansa. Noop. Mä siihen yks sydän. Mikä alakerta ollaan vedetty. Noin, mikäs täällä on? Lamppu. Vaihdetaan lamppu sitten items. Pistetään se
pommien tilalla, noin. Okei. Mitä täällä tapahtuu? Hetkonen, samalla, noin. Ah, toi liikkuu toi... platformi tollaan, noin, joo. Elikkä mun pitää pistää tohon... Oh, väärä näppä. Elikkä mun pitää laittaa toi, ja mun pitää muistaa se, missä se oli. Elikkä... oli tästä. Joo. Nyt meni taas toi noin, joo. Elikkä sun pitää muistaa. Tämä on pahempi kuin Dark Place. Elikkä... meidän pitää katsoa tää seuraava reitti. Tää nyt ei oo paha. Tää ei oo paha. Elikkä yyt, aha. Noi, se oli tästä. Tossa on yksi rupi, mun mielestä oli jotenkin tänne. Joo. Ja siinähän meillä näkyy, uikamalla. Jos toi olisi tiputtanut, mut mä olisin rake kuitannut. Oi. Elikkä, mihinkä meidän pitää mennä? Tänne. Okei, toi on helppo. Elikkä tästä... tässä oli aika kapea kohta. Toi... käme... noin! Ui, nyt mulla on täydet sydämet. Sitten se on jostain tästä kohtaa. Noin! You got small key! Motherfucker! Sitten takaisin päin. Ei oo paha. Oho, väärä näppä, yritän jäädyttää, no. Mistä se oli? Se oli... oliko se tästä? Ei paha. Tuonne, joo. Aina mä painan väärää näppäintä. Onko se tästä? Joo. Ei! Ois pistänyt mut alkuun. Mitä ihmettä? Eikö siinä mukaan platform? Onks tässä? Ei. Nyt on pakko kyllä kattoa. Pakko kattoa. Se on vähän tosta kauempaa. Elikkä pistäis... myytä. Se oli jostain... onko se tästä? Noi. Ja mihinkä mä nyt pääsen täältä? Hetkone. Vai pitikö mun nyt mennä tonne toiselle puolelle? Vai tänne? Hetkonen. Aa, mun piti tänne mennä, piru viekö, katos vaan. Mä luulin, että mun piti mennä takaisin päin. Hittolaina. Jaha, battle alko. Aa, niin siinä on tommonen musta ketju siinä, niin... sitä, tai siis toi tulipallo, niin se ei kato näy. Kuole. No. Miks mä en osu siihen? Ah, siinä on kun seinä vissiin blokkaa täältä. No olipa paha. Brum. Ei ollut paha vihollinen. Oletin paljon pahempaa. Kerätään noista pääkallosta sydämiä. Rupeella nyt ei sinänsä tee niitä hetken tuollakin. Mitä ihmettä? Tää ei pääse tästä eteenpäin, mitä ihmettä? Aika jännä. Ai kun siinä oli varmaan joku näkymätön seinä. Kun mulla on toi tortsi käytössä. Noin, yksi enää. Oh my god. Mitä täällä on? Hetkone. Meninkö mä nyt oikeeseen paikkaan? Mun piti mennä yläkertaan. Aiku hetkone. Pommit. Joo, elikkä mä menin väärään paikkaan. Mä vähän ihmettelinkin. Elikkä tänne. Tänne näin. Elikkä hookshottia tarvitaan. Kimmi, se on mun hookshot. Missä mun hookshotti on? Onks toi? Näyttää ihan lapiolta. Rented Sandro. Eikö se oli Sandrod? Voi hitto. Mikä näistä on hookshotti? Tuo. Noi. Mennään tosta. Bam! Mm.
No, ei tullu puslasoundi. Terve! Time to go lava. Ei, Master Hand! No! Master Hand! Moi, huti! Vitsi se kuoli nopeesti. Mitä on mitä täällä tehdä? Pitääkö mun hooksottailla itteeni, elikkä tonne? Bam! Sitten mennään platformien mukana. Elikkä toi Master Hand pystyy vissiin rikkoon noin. Mennään tästä tänne. Terve! Master Hand, mitä täällä on? 50 rupia. Tuo mitä huuksottaa ihan selvästi. Vähän meni huti. Noi. Ei, Master Hand! Ei! Ei saa! Mä tapaan sut. Tule sedän luo. Noi. Sitten pitää mennä... täällä pitää näitä silmiä keräillä. Samalla lailla kuin siinä... Mikäs se olika? Se. En muista mikä sen dungeon nimi oli. Se oli siellä mettässä. Terve, tsupatti. Oho. Mennään tänne seikkailemaan. Yltä. Oho. Nyt. Just tuli sopivasti. Painat sitä switchiä. Kiitos oikein paljon. Miten? Heitto! Se respas uudesta. Hyvä juttu. Mä tappaan ton uudesta. Miten voi käydä tollain, no? Vitsikö tätä voisi tää linkki ohjata olla ristikko-ohjaimella, mutta se vaan tekee tällään nää. Pystyis vähän tarkemmin vetämään noita shotteja. Ei nyt sinänsä haittaa, mutta joskus menee pikkasen vinoon. Noin. Varsinkin jos pitää nopeasti vedellä. Mutta hän tää tunnu missään. Et oo tosissas. Kuole. Se jää ilma. Kuole. Tässä pitää olla. Joo. Tiedän mitä pitää tehdä. Go. Vedä. Ota kiinni, piru viekö. Sit siihen niin. Noin. Heitto tosissaan, että se meni huti. Millin meni oikeesti huti? Din. Huijop! Noi. Sitten! Sä haluat rikkoa sen mulle. Riko. Nopeemmin! Kiitos. Voidaan varmaan tappaa toi Master Hand saman tien. Anna mun heittää tää tonne. Yes. Nyt äkkiä takaisin. Yytä niin pirusti. Noin. Mennään se takaisin. Tsupatti onneksi meni. Noin. Ei häirinnyt meitä paljon. Mä olin ihan varmaan putoon laava. Olis varmaan resetoinut ton silmänkin, jos mä oisin tippunut. Noi. Se on siinä. Eitto tosissas! Hei! Kuole! Noi. Millä mä saatan heitetty tohon silmää? Noin. Sitten, mitäs me sit halutaan tehdä? Se on täältä menee. No. Siellä on seuraava. Master Hand, tules nyt tänne. Tule. Nopeemmin. Jotain vielä kahvia tässä. Jaa, oli ihan kylmää kahvia. Yökin. Ihan oli jäähtynyt. Noin. Sitten kun tuut vielä siihen ales uudestaan, niin mä tapaan sut. Tähän näin. Eikä se meni tohon noin. Mihinkä mä heitän ton? Ton. Mikä toi onko? Noi! Mihinkä mä saan ton laitettu? Pystyn mä merkeen tästä ja... Ei pysty. Kokeillaan tätä näin.
mennyt ihan siihen reunaan. En tiedä, pystyykö tätä huuksottaa. No, hui hittolainen. Noi. En tiedä, pystyykö huuksottaa tosta. En usko. Hui, se pystyy! Nice! Masterhand tuli sieltä. Chesti! Huti. Saadamme. Noo, small key! Nyt päästään, mikä on viimeinen. Oh, tosta ei mahtunut. Link oli too fat. Päästään varmaan bossiin. Johonkin bossiin. Jaha, vanha tuttu. Pitää huuksotilla taas vetää näitä silmiä. Hyi kamala. Mitä vedän noin paljon huti? Moi. Oh, you can't defeat me. Tiedä, onks tää nyt jotenkin pahempi kuin se alkuperäinen. Ei kai. No, otas nyt. No joo, meni noin paljon huti. No, toi on mukava ottaa toi silmä just mitä se on ampumassa. Saatat olla aika mad. Noin. You mad, bro? You mad? Mä ees muista mitä tää tekee. Tässä ampuu laaseri, jos mä oikein muistan. Joo. Come at me, bro. Pew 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 pew, this ain't Star Wars. Pew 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 pew, tosta kuuluu ihan semmonen samanlainen ääni noista Star Warsin noista aseista. Hui. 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 Lisää laaseria. Piu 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 piu. Hui! Välkkyykö se? Välkkyy jo punaisena. Nice. Noi. Ei saa kuin yhden osuman kerralla. Piru viekö? Noi toinen! Ei! Noi. Se on hänessä. Se on hänessä. Ei, nää ei oo kauhean vaikeita ollut tähän mennessä. Ratatatatatata. Noi. Sitten pitäis olla kaikki ovet vissiin, tai et päästään sinne sisään. Kyllä. Siitä tuli oikein puzzle soundi. Mennään kattoo mitä siellä sisällä on. Tää on tää paikka. Oh, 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 oh. Ei me päästä Hyrule, käydään Hyrulessa. Käydään Hyrulessa moikkaamassa Princess Zeldaa. Grrrr. Oh, täällä on feirejä. Give me some health. Noi, katsotaas nyt pian. Oho, continue. Täällä ei oo ollenkaan minkäänlaista musiikkia. Joo, mulla on 3 noita feirejä. Kyllä. Enkä mä näillä tuu pärjäämään aika mahtavasti sitten tota Ganonia vastaan. Tästä me ei päästä mihinkään. No, mennään takaisin tonne Lowruliin. On tämmönen mukava, rentouttava paikka toi Hyrule Castle. Verrattuna tähän näin. Mutta eikö me lopeteta tää jakso tähän näin. Tosiaan, huomenna finaalijakso tästä näin. Ja siis viimeinen bossi. Tää peli on ollut aivan mahtava. Tosiaan, meikäläinen Teri, me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on morjes!